kaikin puolin kyllä hoidettiin ihan esimerkillisesti, että en minä ainakaan osaa mistään kyllä moittia. Tämä talo on rakennettu vuonna 1968-1971. No, nämä on 50 vuotta vanhoja putkia tuolla maassa. Niissä oli jo tukkeutumia ja tämmöisiä pieniä vikojakin oli tuolla. Että, niin, minä hain tuossa netin välityksellä tämmöistä firmaa. Ja sitten minä niitä löysin tästä Helsingin alueelta niin 8 kappaletta, joista Sanfossi oli yksi. Tämä ei ollut halvin, vaan paras minun mielestäni. Teknisesti hyvin asiantuntevaa porukkaa siinä ja siinä oli työjohto erittäin taitava. Ja sitten huomiota herättiin juuri kun he tuli tätä hommaa katsomaan, niin me tutki hyvin perusteellisesti joka paikan kyllä, mihin vaan päästiin käsiksi. Siinähän oli tämä sukitushomma, se oli se heidän menetelmä ja sitten näitä erilaisia hartsihommia tuli näihin liittymiin. Välineet heillä oli viimeisen päälle hyvät ja hyvä työmoraali, niin kuin sanotaan. Kyllähän he sai putket auki, missä oli tukkoja. Tuolla oli muutama semmoinen aika kriittinen paikka jo. Että se silmiin pisti se heidän siisteys, kun he liikkuvat täällä sisälläkin. Niin se oli niin kuin huippuluokkaa.